Asiahan on sillä tavalla, että se, miten paljon sä toleroit eli siedät häpeää, niin se on elämässä sun liikkumatila. Mä olin mun kaverin kanssa lounaalla ja se Reidar oli ollut jossain haastattelussa, se oli ollut TV:ssä ja lehdessä ja sitten puhuttiin siitä, että miten paljon häpeätä joutuu sietämään tollaisten tilaisuuksien jälkeen. Ja Reidar sanoi niin hyvin, että se miksi se myös tekee niitä on sen takia, että se laajentaa omaa liikkumatilaansa, että se saa niin kuin puhuu niin, että sitten ei enää hävettäisi, lyhyesti sanottuna näin. Ja mä samaistuin tähän todella paljon. Mä oon puhunut monesta asiasta. Mä oon puhunut vaikkapa päihdepolitiikasta tai päihteiden käytön motiiveista tai avoimista suhteista tai monesta muustakin tabuaiheestakin ehkä, niin sen takia, että no tietenkin sen takia, että niistä puhuttaisiin, mutta myös silleen, että mä saisin henkilökohtaisesti liikkumatilaa, että mä voisin puhua niistä jatkossakin. Että vaikka mua hävettää puhua niistä välillä, niin mä silti puhun, jotta mulla ei olisi mitään, mistä mä en voisi puhua, kun tarve tulee. Mun ei ole pakko puhua kaikista asioista, mutta mä haluan, että mulla on se tilaisuus, että jos mun pitää, jos täytyy, jos mun sisäinen ääni sanoo, että pitää, jos maailmantilanne vaatii, että pitää puhua, niin mä voin. Ja häpeä ei ainakaan estä mua, koska mä oon tehnyt itselleni liikkumatilaa asioiden kanssa, joista mä voin puhua ja joissa mä voin ilmaista itteeni. Tänään puhutaan siitä, että millä tavalla häpeä on menestymisen hinta. Mun nimi on Sinnu Savola ja tätä podcastia tuottaa Henrik Savola. Tervetuloa kuulolle. Mä itse ajattelen, että ne tilanteet, kun hävettää, niin se ei ikinä merkitse sitä, että mun pitäisi perääntyä tai että mä oon jotenkin väärässä paikassa mun elämässä, kun mä teen tätä, kun mua hävettää. Mä itse ajattelen, että se pikemminkin kertoo siitä, että okei, mä olen nyt laajentamassa itseäni. Nyt tapahtuu upgrade. Nyt mä menen seuraavalle levelille, koska mua hävettää. Se häpeä voi liittyä melkein mihinkä tahansa. Se voi liittyä vaikka johonkin itsensä tai oman työn julkaisemiseen, tai se voi liittyä vaikka jonkun sähköpostin lähettämiseen tai jonkun ihmisen kysymiseen kahville tai lounaalle. Mikä ikinä se onkaan, mä itse tunnistan, että jos mua hävettää, mä ajattelen, että kyse ei ole siitä, että mä oon tekemässä vääriä asioita, vaan kyse on siitä, että nyt mennään uudelle tasolle. Mun identiteetti laajenee tässä hetkessä, kun mua hävettää. Koska mä itse ajattelen, että se, että hävettää, niin se ei ole mitenkään heikkous, se ei ole mitenkään epänormaalia, tai se ei tarkoita sitä, että ei olisi jotenkin rohkea tai ei olisi jotenkin kypsä ihminen, vaan pikemminkin mun mielestä rohkea ihminen toimii silti, vaikka hävettää. Siis mä oon toiminut niin monta kertaa silleen, että mua hävettää, ja mä oon tosi kiitollinen itselleni, että mä oon tehnyt sen, että häpeästä huolimatta mä oon tehnyt itselleni tärkeitä asioita, koska sillä mä oon luonut itselleni sitä liikkumatilaa tulevaisuuden minälle, että mitä kaikkea mä voin oikein tehdä. Ja mä en itse ajattele, että häpeä tulee koskaan oikein katoamaan, ainakaan mun elämästä tuskin, ja toivottavasti kovin monen muunkaan elämästä se ei katoa, koska me ollaan tuntevia ihmisiä, että ehkä joidenkin hyvin psykopaattisten ihmisten elämässä häpeä ei näyttele niin isoa roolia, niiden elämässä. Tulee väkisinkin mieleen Donald Trump, että miten sen tunne-elämä, empatia, häpeän tunteet oikein toimii, tai kuinka syvälle ne on haudattu. Että joo, ehkä häpeän voi ainakin piilottaa jotenkin tosi syvälle, mutta se, että häpeästä ei mun mielestä kannata edes päästä eroon, tai no, siitä ei mun mielestä voi päästä inhimillisenä olentona ihan täysin eroon, mutta sen kanssa voi oppia elämään. Ja mä oon itse asiassa tehnyt myös tästä podcast-jakson, olisiko sen nimi kun häpeä ei hellitä, tai mitä tehdä kun häpeä ei hellitä. Ja siellä mä puhun tarkemmin siitä, että miten erottaa syyllisyyden ja häpeän, koska se on tärkeä erottelu. Syyllisyyshän saa meidät huomaamaan, että oikeasti mä oon tehnyt väärin, mutta häpeä on sellainen olo, että mä oon vääränlainen, minä olen väärin, ja se ei kyllä ole ihan kauhean rakentavaa, tai ainakin siihen pitää oppia vähän suhtautumaan. Siihen myös kannattaa oppia suhtautumaan sen takia, että monesti ne ihmiset, jotka häpeää tosi paljon, niin myös ylittää omia rajojaan tosi paljon, koska häpeä saa meissä kaikenlaista kummallista käyttäytymistä aikaan sen takia, että jos meitä hävettää niin paljon se, että kuka mä oon, niin me ollaan taipuvaisia yleensä
välttelemään kritiikkiä viimeiseen asti, välttelemään konflikteja, välttelemään konfrontaatioita tai sanoa se, että miltä meistä oikeasti tuntuu. Ja nämä kaikki toimintamallit taas altistaa sille, että me ylitetään jatkuvasti omia rajoja. Me ei sanota, miltä meistä tuntuu, me ei sanota, jos joku tekee väärin, me ei konfliktoida, me ei olla eri mieltä, ja silloin me usein ylitetään myös niitä omia henkisiä rajoja, jotka meitä itseämme puolustaisi ja suojaisi. Tämänkin takia häpeän käsittely on tosi tärkeää, että me ei jotenkin mentä sellaiseen tilaan, missä me ei enää seisota itsemme puolella. Mua on hävettänyt siis niin monet asiat, ja niitä kaikkia mä en todellakaan tule tässä teille kertomaan, koska ne on intiimejä asioita, mutta mua hävettää, podcastin tekeminen on hävettänyt mua tosi paljon, tai tietyt siihen liittyvät jutut on hävettänyt mua tosi paljon. Mä tykkään kirjoittaa, mua hävettää, kun mä kirjoitan, mua hävettää niin kuin jo itsen omien silmien alla kirjoittaminen, että siinä ei edes tarvita ketään toista ihmistä, että se hävettää. Mua hävettää monet kohtaamiset, mua hävettää se, että jos mä joudun tekemään itsestäni numeron, jos mä joudun pyytää jotain, mitä mä en ehkä yleensä pyytäisi. Monenlaiset sosiaaliset tilanteet hävettää mua, mutta mä oon oppinut sen, että niitä voi silti tehdä. Ja että niiden kanssa ei kannata lamaantua sen häpeän, tai että se häpeä ei kuitenkaan ole se, mikä saa määrittää sitä, että mitä mä teen ja mikä on mulle tärkeää. Että kuitenkin tunteista riippumatta tiettyjen asioiden edistäminen on mulle tärkeää, tai tämän podcastin tekeminen on mulle tärkeää, tai kirjoittaminen on mulle tärkeää, ja mä silti teen sitä, vaikka mua hävettää se jälki. No se, mikä on paha häpeän muoto oikeasti, on sitten se, että jos joku kritisoi mua, jos joku ei tykkää musta, tai jos joku kyseenalaistaa mua, ja jos sieltä herää häpeää, niin kuin usein herää, niin toi on ehkä sellaista vähän niin kuin kivuliaampaa häpeää, että se pitää yleensä oikeasti käsitellä, että sitä mä en voi vaan silleen ohittaa ja jatkaa sen tekemistä, mitä mä olin tekemässä, vaan ehkä tollaiseen liittyy yleensä sellainen, että sit mä astun ainakin taaksepäin, ja varmasti se on ihan hyväkin, että astuu vähän niin kuin taaksepäin, että hei, että miksi toi ei tykkää musta, että miksi toi kritisoi mua, ja sit prosessoi sen vähän niin kuin paremmin läpi, kuin sellaisen epämääräisen häpeän, joka tulee ei mistään syystä, mutta että on jotenkin vähän niin kuin kelaa läpi ja sitten toimii silti. Mä uskon, että häpeän kanssa pystyy myös se, että niin kuin pääsen eteenpäin sillä tavalla, että sitä pystyy alkaa sietää vähän paremmin. Mua esimerkiksi hävettää aika paljon jotkut mun vanhat videot. Mä en ole kyllä edes katsonut niitä, todennäköisesti ne on itse asiassa ihan hyviä, koska se on niin yleistä, että mua hävettää joku kontsa, mitä mä oon tehnyt. Mutta sitten kun kuluu tarpeeksi kauan aikaa, esimerkiksi vaikka mun Instagrami, siellä on tosi vanhoja juttuja, jostain 2016 vuodelta tyyliin lähtien, ja mä en pystynyt niitä katsoa moneen vuoteen. Mä olin sellainen, että ei vitsi, että siellä on noloja juttuja, mä olin niin eri ihminen ja niin kuin mitä ihmettä. Mutta sitten kun aikaa kuluu, niin mulla ainakin on tullut perspektiivi myös vanhaan itseeni, että itse asiassa se oli aika sympaattinen tyyppi, että oppii suhtautumaan vähän niin kuin lempeästi. Mä toivon, että jokainen oppisi suhtautumaan itteensä ja omaan menneisyyden itseensä vähän niin kuin lempeämmin. Että hetkinen, mun ei tarvitsekaan hävetä mun mennyttä koko olemassaoloani, vaan itse asiassa esimerkiksi mä oon ollut itse asiassa aika söpö ja aika hauska mun Instagramissa vuonna 2016 eteenpäin, joten aiemminkin jo, koska Instagram tuli, mä en edes muista, niin tämä voi myös muuttua. Mä oon tosi iloinen, että vaikka mun suhtautuminen mun omiin vanhoihin tekemisiin on saanut vähän pehmeämpiä sävyjä, ja tässä on myös tärkeää se, että työstää sitä asiaa, että hei, ihan oikeasti, teinkö mä jotain väärin? En tehnyt. Ainakaan kovin pahasti. Okei, eli mun ei tarvitse syyllistyä tästä asiasta. Eli mun ei tarvitse hävetäkään itteeni, koska mä en ole tehnyt mitään katastrofaalista asiaa. Ja tämä siirtymä sieltä syyllisyyden, tai tavallaan sieltä häpeästä siihen sen syyllisyyden arviointiin on mun mielestä menestyksen avain. Menestyksellä mä en nyt siis tarkoita miljardia euroja tai suosiota ja mainetta, vaan siis mä tarkoitan sitä, että sä saat tehtyä sulle itsellesi tärkeitä asioita elämässä, niin
niin avain on mun mielestä siinä, että pystyy siirtyä sieltä häpeästä miettimään sen, että olenko mä syyllinen. Mihin kaikkeen mä oon syyllinen ja mihin mä en ole syyllinen. Ja mikä on ehkä harmaa taloutta, että mä en ole varma. Mä en ole varma, onko mä näihin syyllinen. Niitäkin voi olla. Tai on yksinkertaista. Mutta joka tapauksessa, että pyrkii käsittelemään ne syyllisyyttä tuottavat asiat, kantamaan vastuun niistä asioista ja sitten pikkuhiljaa päästään irti siitä häpeästä. Ja sitten toisaalta myös sen häpeän kautta voi päästä myös portaalinomaisesti kiinni siihen, että hetkinen, mitkä asiat mulle on tärkeitä, koska yleensä meitä kuitenkin hävettää ne asiat tai niiden juttujen jälkeen, jotka on ollut meille tärkeitä, joten silloin häpeä voi toimia hyvänä viestinä, että aha, tämä ihmissuhde, jossa mä häpesin, tämä taitaa olla mulle aika tärkeä, koska mulla heräsi häpeä, tai tämä työjuttu, minkä mä tein, jonka jälkeen mua hävetti, tämä on itse asiassa mulle varmaan tosi tärkeä. Ja sitten samoin häpeä voi mun mielestä myös osoittaa sen, että missä me ollaan kehitytty. Jos mä hävettää menneisyydestä joku asia, niin todennäköisesti mä oon tänä päivänä siinä paljon parempi, koska mä en enää tekisi sitä samalla tavalla. Joten häpeä voi myös osoittaa meille sen, että okei, ihanaa, on opittu, on menty eteenpäin, nykyään mä oon erilainen ihminen. Monihan ajattelee, että tavallaan vahingossa itseltä ajattelee, että häpeästä pitäisi päästä eroon ennen kuin voi tehdä asioita. Ja näinhän se ei todellakaan mene. Häpeästä pääsee eroon tekemällä niitä asioita. Et jos sua hävettää kysyä jotain ihmistä vaikka kahville, niin et sä sitä häpeää oikein pysty käsitellä millään muulla tavalla kuin se, että sä kysyt sitä ihmistä kahville. Ja koet sen häpeän, mikä siihen liittyy, ja sitten toisaalta sen parantavan voiman, että se saattaa ollakin sulle sillä, joo, voimme lähteä. Tai sitten toisaalta toivottavasti sanoo kivasti, että mulla ei ole aikaa. Mutta kuitenkin sen pystyy kohtaamaan sen sosiaalisen tilanteen. Eli häpeästä ei missään nimessä tarvitse päästä eroon ennen kuin voi tehdä asioita. Ja nyt päästään siihen, että kun häpeästä ei kerta pääse eroon välttämättä, niin voi ajatella, että se häpeä on just se kohta sulle, mistä sun kasvu, tie sinne menestykseen alkaa. Eli se voi olla portaali siihen, että hei, nyt sä oot sanoa ääneen jotain, mitä sä et ennen ikinä ole sanonut. Eli sä raivaat itsellesi tilaa ja sen takia sua hävettää. Tai että sä kerrankin oot julkaisemassa jotain vähän keskeneräistä. Sä oot sillä tavalla raivaamassa itsellesi tilaa, että sä julkaiset tällä kertaa vähän jotain, mikä on kesken, mutta sä laitat sen ulos ja sua hävettää, koska sä teet jotain, mitä sä et ole ennen tehnyt. Tai sitten, että sä kysymättä, pyytämättä, ilman lupaa otat vaikka jossain sosiaalisessa tilanteessa tilaa ja sanotkin sun mielipiteet ääneen tai otat jollain muulla tavalla sitä tilaa ja sit sua jälkikäteen hävettää sen takia, että sä teit jotain, mitä sä et ole aiemmin tehnyt ja sä raivasit itsellesi tilaa ja sä mahdollistit sen, että tulevaisuudessa sulla on isompi liikkumatila. Tulevaisuudessa sä pystyt myös avaamaan sen suun tai tulevaisuudessa sä pystyt myös julkaista jotain vähän vähemmän keskeneräistä tai sä pystyt ottaa sen tilan jollain muulla tavalla. Ja mä lupaan, että tulevaisuuden sinä tulee kiittämään sua, että sä oot sen tehnyt ja että sä oot kärsinyt sen häpeän. Ja mitä enemmän sä pystyt sitä häpeää sietämään, mitä enemmän sä pystyt ikään kuin säilymään sitä, ottaa sitä vastaan, sen enemmän sun tulevaisuuden minä tulee sua kiittämään. Sieltä saattaa tulla sellaisia ääniä, se häpeän ääni, jos sä teet jotain uutta. Niin sä tavallaan muutat sun identiteettiä, joten sieltä häpeä saattaa pulistaa sulle esimerkiksi sellaisia asioita, että mitä sä oikein kuvittelet itsestäsi, tai että et sä oot tollainen ihminen, et sä voit tolleen tehdä. Kaikki tää on sellaista oikein häpeälle tyypillistä puhetta, mitä sä kuvittelet itsestäsi. Mitä enemmän sä pystyt tätä ottaa vastaan, sitä parempi, sitä enemmän sä pystyt jatkossa tekemään asioita, asiat on sulle mahdollista. Ja sitä vähemmän sä tulevaisuudessa tuut häpeämään niitä asioita, mitä sä tällä hetkellä häpeät. Tää voitaisiin ehkä summata sillä tavalla, että jos sua hävettää joku asia, niin todennäköisesti sä oot elossa, sä oot liikkeessä ja sä oot tekemässä jotain itselle tärkeitä asioita. Sä oot rakentamassa itseäsi uudelleen.
sun identiteettikin ehkä jopa on rakentumassa uudelleen, kun sä teet jotain, mikä sua hävettää. Tämä on mun kanta ja näkemys, miten asia häpeän kohdalta on ja miten sitä sietämällä oikeasti maksaa sitä hintaa, jota yhtään missään menestyminen vaatii. Siis mä lupaan, että mikä ikinä sun skene oli, siis oot sä sitten töissä, tiedätkö, mitä tahansa toimistotyötä sä teet tai luovalla alalla tai missä vaan, niin kyllä ne ihmiset, ketä sä ihailet tai tiedätkö, tieteilijät tai tutkijat tai ajattelijat tai poliitikot, ne on maksanut aika isoa häpeän hintaa, että kyllä on joutunut tekemään asioita, mitkä on hävettänyt. Mä lupaan, että sun ihailema ihminen on hävennyt tosi paljon, koska se on oikeastikin tehnyt mokia, joista pitääkin vähän kokea ehkä syyllisyyttä välillä, mutta myös sen takia, että se on niin kuin laittanut keskeneräistä liikkeelle, se on ottanut tilaa, sanonut asioita ja on hävettänyt. Mutta sen takia se onkin varmaan sun ihaileva ihminen tänä päivänä ja se on tehnyt niitä hienoja juttuja sit myös siellä seassa. Vähemmän kuin niitä hävettäviä asioita, mutta kuitenkin. Hyvä. Toivottavasti sait voimaa ja inspistä tästä jaksosta. Mä ainakin itse sain tästä voimaa ja inspiraatiota, kun mä puhuin tätä vähän myös itselleni. Kiitos, kun olit kuulolla. Laita tämä kanava seurantaan ja tilaukseen siellä, missä kuuntelit tätä. Ja laita mulle myös kommentteja jaksoon, jos tämä inspiroi tai herätti sussa ajatuksia. Kiva, kun olit kuulolla. Kuulan taas ensi viikolla, niin kuin asia on. Moido!